No ei mufa tässä. Tässä on sitä ympäristöä, missä nämä tarinat syntyvät täällä sisällä, pään kopassa. Ja nyt nämä on alkanut sillä tavalla, että jo pienenä lapsille piti kertoa iltasatuja, kun niille ei kelvanneet painetut kirjat jostain ihmeen syystä. Se olikin sitä aikamoinen urakka, kun monena iltana piti keksiä satua samanlaista kuin sitä kertoi. Mutta siinä oppi aika hyväksi. Se mielikuvitustahan minulla aina on ollut. Ja kun katsotte tuonne päin, niin tässä näette, kun joki virtaa ja solisee kauniisti. Se saa ajatukset liputtamaan ja kehittää uusia juttuja. Joo, ja näitä satuja sitten kun keksittiin, niin mikä tahansa ei kelvannut. Ja sitten lopulta me luotiin sellainen lohikäärme kuin Niilo. Niilo oli oikein kiltti lohikäärme, ei käräyttänyt ihmisiä hengiltä, ja se oli prinsessan ystävä. Ja prinsessan nimihän oli tietenkin Lumi. Ja sitten niin ne lenteli erilaisiin paikkoihin. Lumi meni siihen Niilon korvien taakse. Ja oli jänniä seikkailuita, käytiin Noitaluola-laaksossa, oli peikkoja, oli öitä, jolloin jotain outoja ääniä kuului metsästä, mutta onneksi Niilo oli jatkuvasti valppaana ja suojeli prinsessaa. Ja aika usein kävi sillä tavalla, että mufa nukahti ennen kuin prinsessan näissä savuissa. Joo, no nyt mitä sitten on tulossa? Se onkin aika jännä, kun mufa ei itsekään vielä tiedä. Mutta on minulla pieni ajatus. Ensiksi meillä on Niilon seikkailut. Niilolle on tapahtunut vaikka mitä. Niilo asuu metsälohikäärmeiden kanssa normaalisti puissa. Mutta sitten siinä on paljon muutakin. Ja se on mennyt ihan uuteen paikkaan. Prinsessa on nyt jo kasvanut isoksi ja ei enää leiki sen kanssa, mutta se on löytänyt uusia ystäviä. Sitten meillä on Oiva Kynä, tutkiva reporteri. Hän on ratkoo näitä kaikennäköisiä arvoituksia. Viimeksi esimerkiksi lehtevä mies oli ollut kadoksissa ja Oiva Kynä löysi hänet sitten lopulta. Oli piiloutunut pensaaseen, jonne lehtävän miehen on aika helppo piiloutua. Sitten meillä on Taikarummun kansa tai kylä, jonne voit sinäkin joutua ihan vahingossa. Koskaan ei tiedä, milloin taikarumpu sieppaa sisäänsä. Lähempänä joulua on sitten tietenkin perheen pienimmille ja miksei vähän isommillekin lyhyitä jouluisia tarinoita joulutonttujen seikkailuista. Jo Mufan tarinoihin voit tutustua mufantarinat.fi-sivustolla. Siellä on nyt tällä hetkellä tarina Oiva Kynä, seikkailut, jossa meidän tutkiva reporteri tutkii muun muassa lehtevän miehen katoamista. Sitten siellä on Niilo lohikäärmeen jutut. Siellä on ensimmäinen tarina on Merak tapaa Niilo. Siitä sitten alkaakin suuri seikkailu. Sitten jännittävissä tarinoissa on 2 tarinaa, jos vai valmiina. Siellä on Ulakon salaisuus ja Taikarummun kylä. Siinä lapset joutuvat salaperäisesti Taikarummun vieminä outoon kylään keskelle metsää. Ja jouluisia tarinoita on siellä 4 kappaletta jo. En välttämättä muista kaikkien nimiä, mutta tässä nyt voidaan aloittaa, että ensin on Kotitonttu pulassa. Siinä meinaa kotitonttu jäädä kiinni rysän päältä. Kotitonttu retki lomottuu metsään. Siellä kotitonttu käy vähän tutustumassa noita nokit. Ja sitten on tämmöisiä muita joulutarinoita, on Korvatuntuva kuhisee ja Kiirettä kaamuksessa. Ja muistakaa käydä sitten YouTubessa ja Instagramissa. Sieltä löytyy Mufan tarinat. Ja uutta sisältöä tehdään aina kun Mufa jaksaa. Ja kunnianhimoisella tavoitteella Mufalla on myös tehdä näistä äänitallenteet, joita voi sitten kuunnella illalla.